Etkö jaksaisi enää oikein lenkkeillä? Ovatko vanhat lenkkarisi kaikkeen naurun aiheen? Ei hätää, meillä on sinulle ratkaisu. Superkenkä 3000. Se on kiiltävä, se on kaunis, se tuoksuu hyvälle. Ei enää temppuilua vanhojen ja hankalien nauhojen kanssa. Superkenkä 3000 on eri alojen ammattilaisten suunnittelema kenkä periaatteella one size fits all. Kenkä on valmistettu aidosta panualaisesta kestomuovipolyesteristä ja se on tehty aidoilla norsunluutyökaluilla. Uuden extra tupla, joskus jopa tripla kierrelomituksen ansiosta se ei hajoa tiukemmissakaan treeneissä. Tuotettamme käyttävät miljoonat ihmiset ympäri maailmaa. Olen käyttänyt Superkenkä 3000 noin kuukauden verran ja se on aivan loistava tuote. Kaikki ystäväni ovat erittäin kateellisia aina lenkillä käydessämme, koska minulla on nämä kengät. Lenkkeilen nykyään joka päivä. Suosittelen tätä tuotetta kaikille. En tiedä miten olen tullut toimeen ilman tätä tuotetta. Loistava tuote. Olen itse ammatiltani lenkkeilijä. Kun kuulin ensi kertaa tuotteesta, en meinannut uskoa sitä. Kuitenkin kun kokeilin kenkiä, huomasin etten halunnut muilla enää juostakaan. Kengät olivat elämäni paras ostos. Nyt järkyttävän halpaan hintaan vain 599,95. Ja jos tilaat heti, saat kaupan päälle vielä yhden kengän sekä kantolaukun, jossa voit kätevästi kuljettaa kenkiesi. Eikä siinäkään vielä kaikki. Jos tilaat 20 minuutin kuluessa, saat opasvideon, jossa alan asiantuntijat kertovat sinulle lenkkeilyn riskeistä ja vaaroista. Heitä siis vanhat kenkäsi roskiin ja nauti jälleen lenkkeilystä.